Tänään on kuulkaa oikea ilon ja onnen päivä. Mistäköhän mä edes aloittaisin? Tai aloittaa laittamalla verhot kiinni, jotta saadaan vähän kivempi valotus. Näin. Kuten sanottu, tänään on oikea ilon ja onnen päivä. Lähdetään vaikka liikkeelle siitä, että tänä aamuna sai herätä iloisiin uutisiin. Eli eilen tiedettiin jo, että Hamiltonilla on todettu koronavirustartunta ja näin ollen tänään tuli tieto, että Russell korvaa Hamiltonin tänään kisaviikon loppuna. Ja vaikka mä oon McLarenin fani, niin jotenkin Russellissa on silti sitä jotain. Se on jotenkin niin ihana ja valloittava ja aurinkoinen persoona, että mä en kestä. Niin nyt mä olen niitä ihmisiä, jotka on koko kauden odottanut, että Russell pääsisi pisteelle. Ja nyt se vihdoin voi tapahtua. Nyt se on lähempänä kuin koskaan. Te ette usko, kuinka innoissaan mäkin olen. Ai saakeli! Mutta toinenkin syy olla innoissaan on se, että vihdoin on tullut Spotify Wrapped tän vuoden. Mä olisin tänä aamuna sitä joka tapauksessa pahasannut, että mitä helvettiä, missä se Wrapped nyt on, kun IG:ssä tulee jatkuvasti mainosta, että pian on paketissa, kohta on paketissa. Mä olet vittua, kun te mainostatte, jos se ei vielä ole paketissa. On tullut meidän aikamme katsoa, mitä meidän Spotify Wrappedissa on tänä vuonna. Ja juuri sen takia teemme niin, että siirrämme katseemme tänne puolelle, jossa meillä on vuosi 2020 paketissa. Ei oo todellista, sit ei näe enää netistä, vaan mun on pakko katsoa se mobiilista. Mikä pointti? No, me katsotaan se sitten mobiilista. No niin, eli ilmeisesti Spotify Wrappedia ei tänä vuonna pystynyt enää tietokoneella katsomaan, joten hei, menemme sitten täällä mobiilisovelluksessa katsomaan, että mitä meikäläisen Spotify Wrapped sanoo, tai kylläpä mä nyt suurin piirtein tiedän, mitä se tulee sanomaan, mutta tarkistetaan nyt vielä ihan virallisesti, että mitä sillä on meille asiaa. 441. Uutta artistia! Oho! Oho, no totta! Mä oon kyllä aika paljon kuunnellut, holy shit! 313 eri genrejä! Yksi biisi auttoi sinua selviytymään tästä vuodesta. Oskohan se Escape from LA? Kyllähän se oli. Tää oli oikeastaan tiedossakin, mutta 112 vaan. No eihän se nyt ois yksi päivässä. Aika huono. Toisikin kappaleesi. No kato. Mikä keissi ja äijäkäst on nyt ollut loppuvuodesta? Boksista on eniten jaksoja, mutta mä oon kyllä kuunnellut niitä jo vuosien varrella. Mä väitän, että ehkä jopa takaisin Pasilaa. Mä kuuntelin sitä korona-aikana nimittäin sen verran monta jaksoa. Et nyt otetaan riskillä. Ei, mut on se oltava kyllä Boks, koska mä oon kuunnellut kaikki Boksin jaksot ja siinä on se kaikista pisimmät jaksot. Boks vai takaisin Pasilaa? Mennään Boksilla. Yes! Olet suunnannäyttäjä. Mitä suuntaa mä näytän? 69 uutta seuraajaa kaikille soittolistallesi. Siitä mimmeille. Tää on aika helppo. Siinä ei oo tänä vuonna sanomista. Sinä todella tunnet itsesi. No vähänkö? 0,05%. No joo, kyllä sitä vähän tuli kuunneltua. Vietit artistin musiikin parissa yli 12,100 minuuttia. Nyt tää mua just kiinnosti. Katsotaanpas paljonko se on tunteina. 200 tuntia! 200 tuntia. Okei, no siinä on jo. Siinä voi jo sanoa, että siinä on muutama biisi kuunneltu. Ja siis ihan oikeesti, tilannehan on se, että mä kuuntelin Weekendia tänä vuonna vasta silleen kunnolla ensimmäisen kerran. Siis kesällä mä oikeastaan hullaannuin. Eli mä olen käytännössä puolessa vuodessa kuunnellut ton 200 tuntia. 47,000 minuuttia kuunteluaika. Se on kuule varmaan kaikista pisin kuunteluaika, mitä mulla on tähän mennessä spottarissa ollut. Laitetaan tuo tuonne tarinaan noin, jos jotain kiinnostaa, ja vaikka ei kiinnostaisikin, niin se on nyt silti siellä. Ja nyt mä voisin syödä aamupalaa. Ja näin ollaan töistä palattu. Ilta on siis käynyt jo luoksemme.
Ja nyt musta tuntuu, että mä olen valmis puhumaan teille siitä, mistä minä eilen lupasin. Ja mikä lukee myös otsikossa, eli minkä takia mun mielestä Uusimaa pitäisi sulkea kokonaan joulun ajaksi. Puhutaan siis suurin piirtein jostain parista jouluviikosta, eli kaikista näistä joulun pyhistä niin sanotusti, jostain 20 aina tuonne uuden vuoden tuolle puolelle. Ja mulla on siihen selvät syyt ja perustelut. Mä en sen tarkemmin seuraa tällä hetkellä koronatilastoja, koronaohjeistuksia, koronamääräyksiä, sen verran vaan, että mä tiedän, mitä mun pitää itse tehdä. Mutta mä tiedän myös, että pääkaupunkiseutu, Uusimaa, Uudenmaan sairaanhoitopiiri on edelleen ja tulee aina olemaan yksi Suomen pahimmista koronaryppäistä. Ja näin ollen, kun oletetaan, että on tulossa joulu, jolloin monet Uudellamaalla asuvat, jossa asuu paljon opiskelijoita, paljon nuoria aikuisia, paljon ylipäätään aikuisia, joilla on sukua täällä ympäri Suomea, he päättävät totta kai, loogisesti, lähteä käymään vanhempien, isovanhempien, muun perheen luona pohjoisemmassa Suomessa. Ja kaikki ajattelevat vaan, että no kyllä mä voin mennä, ei mulla sitä koronaa ole. Mutta ongelma tulee siinä, että kun sadat, tuhannet, varmaan jopa 10 000 ihmiset lähtee PK-seudulta muualle ympäri Suomea, missä on parempi koronatilanne, ajatuksella, että ei mulla koronaa ole, kyllä mä voin mennä. Joku muu, jolla korona on, niin ei he voi mennä, mutta ei meillä sitä ole. Ja se ei vaadi kuin muutamia tapauksia, joilla se korona sitten oikeasti on, kun he lähtevät ja he vivät viruksen mukanaan huonoimmillaan alueelle, jossa sitä ei ollenkaan ole ollut. Joten vaikka se tuntuukin monien mielestä ja etenkin siellä asuvien mielestä todella rankalta päätökseltä, niin mun mielestä joulunpyhien ajaksi pitäisi kokonaan sulkea koko Uusimaa ja tehdä sitä jälleen itsenäinen valtio. Vähän niin kuin me tehtiin keväällä, kun tilanne oli paha. Mä tiedän, että monet opiskelijat, esimerkiksi lukiolaiset ja korkeakouluopiskelijat, ja toki muutkin nuoret ja miksei vanhemmat ihmiset, haluaa tulla katsomaan sukua. Mutta kun ongelma on siinä, että he voivat sieltä laumalla tullessaan tuoda sitä virusta tänne, missä tilanne on vielä toistaiseksi aika hyvä. Ja trust me, me kaikki tiedetään, että vaikka annettaisiin ohjeistuksia ja varmasti tullaan antamaan ohjeistuksia, että älkää lähtekö kotoa ne joulupyhinä, pyrkikää viettämään, pyrkikää soittamaan normipuheluita, soittamaan videopuheluita, tekemään ne tapaamiset myöhemmin, mutta silti on niitä ihmisiä, jotka näitä ohjeita eivät noudata. Joten jälleen mun mielestä olisi parempi, että me vedettäisiin kokonaan raja kiinni ja kiellettäisiin tällainen kaupungista lähteminen. Toki varmasti on ihmisiä, jotka saavat puhuttua rajavartioston ympäri työsyin tai terveyssyin, ja mun tietojen mukaan silloin keväälläkään se ei ollut mikään kovin strikt tilanne, mutta pelkästään ajatuksena se tulisi jo estämään montaa, että okei, me ei saada mennä, ei mennä. Joten mä haluaisin kovasti nyt kuulla, että mitä te ootte mieltä, koska mulla on tähän aika vahva mielipide. Mä oon tätä pallotellut jo useasti mun työkavereitten kanssa, mun perheenjäsenten ja ystävien kanssa. Ja mä oikein tiedä, mitkä heidänkään mielipiteet on, mutta mun mielestä tää pitäisi ehdottomasti tehdä näin, koska sieltä tulee nuoret ihmiset, nuoret aikuiset ja tartuttaa sen yleensä lähinnä heitä vanhempiin ihmisiin. Ja me tiedetään, kuinka jopa tappava koronavirus voi olla yli 70-vuotiaallekin. Joten mä suosittelisin, että te ainakin henkilökohtaisesti pyritte olemaan lähtemättä sinne isovanhemman luottoiseen kaupunkiin. Te voitte käydä siellä sitten, kun tilanne on parempi. Tai soittaa videopuheluita, soittaa tavallisia puheluita. Nyt olisi vaan tärkeää, että te ajattelette muita ennen teitä itseään. Voi olla, että tässä mun esittämisessä ei ollut mitään järkeä, mutta minä olen ainakin nyt mielipiteeni kertonut. Jos olette samaa mieltä, eri mieltä, haluatte muuten jatkaa keskustelua, niin tehdään se vaikka minun Instagramissani. Tai mahdollisesti olisi kivempi, jos tulisit ihan livenä live-striimeihin höpöttelemään. Seuraava sellainen on lauantai-aamuna, joten tervetuloa kertomaan mielipiteenne sinne. Mutta muutoin, minä olin VV, minä toivotan teille hyvää päivän jatkoa. Huomenna meillä on live-striimissä. Ei kun videolla. Huomisella videolla todennäköisesti ensimmäistä kertaa mä testailen mun uutta Polaroid-kameraa. Joten huomenna sama aika, sama paikka. Katsotaan, mitä toi kaveri on syönyt. Mä oon aika innossani ton testaamisesta. Ja toivottavasti tekin ootte.
nähdään taas teidän kanssa huomenna. Viettäkää kivaa päivää ja se on morjes. Mitäköhän ne filmit muuten on?